ystävät, jatketaan iltaa. Toivottakaa lavalle tervetulleeksi Arvo Fantasia ja Arimo Mustonen. Ihanaa. Mutta mitä mieltä te olette? Voiko aikuinen mies ja aikuinen nainen olla ihan puhtaasti ja pelkästään vain kavereita? Taputtakaa, jos teidän mielestä voi olla. Jos multa kysyttäisiin toi, niin mä taputtaisin. Mutta jos mun vaimolta, niin hän tuskin taputtaisi. Vaimo suuttu, kun mä latasin Tinderin. Siis se ei uskonut, että sieltä pelkästään kaveria joku hakee. Vaikka profiilissa lukee, että avioliitossa oleva mies etsii päiväkahviseuraa. No täällä on varmaan ihmisiä, jotka heti tajus, minkä takia mä latasin Tinderin. Mä oon sen ikäinen, että silloin kun mä oon ottanut seurustelun, ei ollut Tinderiä. Ja mä halusin tutustua siihen, koska mulla on aina yleisössä paljon ihmisiä, jotka käyttää Tinderiä. Ja onneksi se on ladannut. Täälläkin on paljon tuttuja kasvoja. Muistatko, että oletko nähnyt mua Tinderissä? Et muista, joo. Kato uudestaan, mä oon siellä vasemmalla. Se on aivan mahtava sovellus. Siis. Mun ensimmäinen suhde on alkanut sillä tavalla, että mä oon seisonut koulun välitunnilla pienessä räntäsateessa. Tiina tulee kysyä Tarjan puolesta, että moi, alkaisitko sä olet tuon Tarjan kanssa? Mä että kuka on Tarja? Sitten se näyttää, että se on toi punahuppunen tuolla, joka syö tumppua. No mä olin 13, mä olin vähän otettu, mä sanoin, okei, voin mä olla. Sitten se otti kynä ja paperia esille, siinä oli mun nimi kirjoitettuna, laittoi ruksin perään. Ja mä ajattelin, mikä toi on? Mä kartoitan kaikki mahdolliset. Pari vuotta sitten mä tajusin, että likoilla oli Tinder jo silloin. Meidän nuoruudessa oikeasti tehtiin niin, että ensiksi päätettiin, että ruvetaan seurustelemaan ja sen jälkeen vasta ruvettiin tutustumaan. Tänä päivänä, jos täällä on parikymppisiä ihmisiä, niin saattaa olla, että ne on harrastanut 2 vuotta seksiä, mutta ei ole vielä yhdessä. Ja joskus käy sitä keskustelua kyllä, pitäisikö meidän kuule ruveta Tarja olemaan yhdessä, niin en mä oikein tiedä. Kyllä mä oikeastaan voitais, kun meillä on 3 lastakin jo. Asuntolainaa ja pitäisikö kuitenkin someen laittaa sillä lailla, että vaikeasti selitettävässä avioliitossa. Se on mennyt erilainen. Oikeasti mä oon ihan hirveän romanttinen mies. Uskotko, että on romanttinen mies? Mä arvelinkin, kun nikkasit silmää äsken. Onko toi pöttynyt mies sun poikakaveri? On, kyllä, joo. Mikä pojan nimi on? Jouni, mahtavaa, kiva kun tulet. Jouni, mikä on romanttisin asia, minkä sä oot tehnyt? Jouni valittelee. Sä oot tehnyt viiniä. Jouni on tehnyt viiniä, kyllä se. Jos te olette molemmat teekkareita ja sä oot hyvä kiljuntekijä, niin teillä on tutkinnon jälkeen vielä yhdessä elämä, kultainen noutaja ja farmariauto, ettei siinä mitään. Mikä on romanttisin asia, minkä sä oot tehnyt Jounille? Ruokaa. Ja mikä ruoka oli sitä romanttista? Pihviä. Okei. Tiedätkö se pihvipäivä? Jouni tietää, siihen kuuluu muutakin kuin pihvi. Sitä voi vielä vähän jalottaa. Mahtavaa. Mikä on romanttisin asia, mikä sulle on tehty? Laitettu ruokaa. Okei, eli tamperelaisten käsitys ruuasta on se, että se on romantiikkaa. Se on aivan mahtavaa. Mikä sun nimi on? Katja. Katja on semmoinen unelmavaimo. Miettikää nyt. Sulla on semmoinen vaimo, että se saa ruokaa ja se katsoo, että silloin sinä päivänä ollut romantiikkaa. Se ei tule koskaan sulle sanomaan, että ei tässä suhteessa ole ollenkaan romantiikkaa. Ota puuroa ja ole Katja hiljaa. Mahtavaa siis, mahtavaa siis. Jos en olisi naimisissa, niin voisi mennä Katjan kanssa hyvin naimisiin. Tiedätkö Katja, viimeis kun mulla oli hääpäivä, niin mä sanoin vaimolle, että kuule kulta. Mä olen varannut meille pöydän Kirpputorilta. Että lähdetään myymään pieneksi jääneet vaatteet pois.
kuulin semmoinen sanonnan, että kun mies rakastuu, se rupee lihoon. Ja mä tulin Katja hirveän onnelliseksi. Koska se oli ensimmäinen kerta mun elämässä, kun mä ymmärsin iskelmämusiikkia. Mä tajusin, että Juha Tapio on nero. Hän osaa laulaa suomalaisen miehen tunteista ja aidosta rakkaudesta. Juha Tapio on tehnyt kappaleen, jossa sanat menee näin. Tykkään susta niin, että halkee. Siinä se äijä vaan istuu sohvan nurkassa ja turpoo. Ja Katja katsoo onnellisena vuosi toiselta perään, miten rakkaus on taas lisääntynyt. Ja jos nyt jollain on kotona semmonen hoikka äijä, joka käy lenkillä, niin voi sanoa, se ei välitä teistä.